Tämä mukiin menevä lastenmusiikkiorkesteri on Orfit. Tässä Kimmo, Matti ja Hannu. He aikovat mennä studioon äänittämään uusia lauluja, mutta otetaanpa vähän takaisinpäin, koska ensin pitää valita sopivat laulut. Se ei ole aina helppoa. Joskus täytyy vaikka vähän väitellä. Tuleeko smaalarilaulu levylle? No ei missään tapauksessa. No kai nyt se. Mikä se maalarilaulu on? No se on se laulu, mikä ei tule levylle. Siis se on... Jaa, no kyllä se voi tulla sitten. Sehän on hyvä laulu. No on se hyvä laulu. Joskus pitää turvautua kivipaperi-sakset-leikkiin. Tai kädenvääntöön. Jos mikään ei auta, niin kannattaa hiukan painia. Ja jos sekään ei auta, niin sitten on parasta kyllä mennä kaffille. Lähdetäänkö kaffille? Mennään kaffille, joo. Melko sopuisasti saatiin taas laulut valittua levylle. Ja Kimmo on menossa jo studioon, mutta otetaan vielä takaisin, koska täytyyhän niitä uusia lauluja treenata. Tässä on treenit menossa Tampereella ja ollaan saatu mukaan kontrapassoa soittamaan Tapani. Sitten ilmestyi jostain pieni sinipaitainen mies ja sanoi, lisää treeniä. Hei ukot, harjoitelkaa lisää. Hyvä pojat, nyt riittää, voitte mennä studioon. Näin Matti pamauttaa äänitykset käyntiin. Laita vielä toinen. Kun äänitetään lauluja, tarvitaan tietenkin soittaja, tässä Matti, saksofonin kanssa, sekä mikrofoni, se on tuo hänen edessään oleva harmaa pitkulainen möhkäle, ja sitten tarvitaan johtoja, 1, 2 monta, joskus oikea käärmeen pesä on tarpeen, näin. Sieltä johtoja pitkin äänet menevät nappulan viidakkoon ja tässä viidakon kuningas Juuso painelee nappuloita ja lopuksi äänet menevät nauhuriin. Seuraavaksi äänitellään Rautahampaat nimistä laulua. Hammaskeijut pellolla, ajan hammasta soittivat sellolla, kun rautahampaat päätä nosti. Ruokatauko Tampereen malliin. Seuraavaksi äänitellään sitten erilaisia rytmisoittimia. Ja seuraavaksi sähköpassoa hiukan. Ja narupassoa. Ja munniharppu. Tuommoinen metallinen kiemura, jossa on kieli kesken. Ja sitten kitaraa. Näillä sormilla. Urut ovat hauska soitin. Pelle Hermanin kenkäsolo. Ja kultakurkut, olkaa hyvä. Niin. Vikkeliä sormia ja hevoshommia. Onneksi Orfit saivat vielä pienen sinipaitaisen mestarin auttamaan loppuhommissa. Minkälaista on ollut äänitellä lastenmusiikkilevyä? No, erittäin hauskaa ja välillä jopa lapsellista. Orfit kiittää. Kiitos. Ihan lopussa iski vielä teippaaja. Valmis. Ja kuinka ollakaan, keväällä kun perhoset heräsivät, Orfien levy oli valmis. Ja nyt
Rautahampaat. Ville soitti pienen jatsin päälle, pääsi painimatsin. Sitten meloi pitkin koski, antoi pusun äidin koski. Ei hetkeäkään ollut hiljaa, laulu kanna pikkusiljaa. Soittopelin teki puusta, maitohampaat lähti suusta. Hammaskeijut pellolla, ajan hammasta soittivat sellolla. Kun rautahampaat päätään nosti. Ville lähti maailmalle, kansan soutui sulkavalle. Kaustisella päivän 2 tunsi olon kotoisaksi. Musiikki voi viedä järjen, ongella voi saada särjen. Nuottia on veden alla, hammaslaulu soittajalla. Hammaskeijut pellolla, ajan hammasta soittivat sellolla. Kun rautahampaat päätään nosti. Teki Ville kaiken tämän, korjasi myös pyörän rämän ankona jo Ivalosta. Tanssin kutsu Kuopiosta, sinne meri jalkaan nosti. Kesä kului mainiosti, syksyllä kun istui puussa. Rautahampaat oli suussa, hammaskei